Sale on liian korkealla. No niin. Hui! Joo, mä en jaksa enää. Mun pitäis varmaan aloittaa tää video. Jos semmonenkin pitää yleensä tehdä. Joo, ihan yliarvostettua. Täysin yliarvostettua. Vai pitäisikö mun tehdä se silleen? Ei. Ei pidä. Ei. Just niin, joo. Mitä mä sanon? Hei maailma, moi maailma. Hei kaverit. Moi kaverit. Mun pitäisi keksiä joku sellainen niinku ikoninen ja omanlainen aloitus, koska ne on kaikista parhaimpia. Hei maailma. Terve. Ciao. Mitä menee? Mä en voi uskoa tätä, että mä sanon tän, että mä teen nyt ekan videon, koska niin kun, kuka olisi uskonut? Sillä olen sanonut tästä niin kauan, mutta en oo silti saanut aikaiseksi. Nyt mä mietin, missä mun kännykkä. Ai niin, se mun kännykkä. Idiootti. Mikä olisi sen parempaa kuin tehdä eka video sillä, että mä meikkaan ja luen jotain juttuja. Joten, let's start. First, ekaks me primeria laitetaan mun naamaan. Tää on NYXin Honey Do Me Up primeri. Kylläkin. Mun pitäis nyt vaan ottaa rennosti, mutta onhan tää vähän outoa puhua yksikseen. Ei se tosi outoa. Vähän outoa. Mun vaan teki puhua yksikseen. Mä aloitan kulmilla. NYXin Precision Brow Pencil. Sävyssä, oisko tää mikä espresso? Joo. Musta tulee niinku beautykuru. Beautypakkari. Tää on todella häiritsevää olla ilman musiikkia, koska mun meikkaamiseen kuuluu musiikki tai joku turha sarja, mikä voi pyöriä taustalla. Mutta tänään ei ole musiikkia. Toivottavasti teillä on musiikki siellä taustalla, mutta minulla ei ole. Ei ole parempaa tarjota. Mä en tiedä onko teillä, mutta tää on mulla huonompi kulma. Tää on parempi kulma. Ja niin kuin varmaan kaikilla muillakin on silleen niinku se lemppari ja sit se hankala yksilö. Niin tää on se hankala yksilö. Tosi rasittava. Vitsi. Oh. Näille pitää mennä. Seuraavaksi on foundation. Eli mä käytän jotain äidin vanhaa tämmöstä hyvää peittävää foundationia, eli meikkivoidetta. Ja sit mä laitan siihen NYXin Total Control Drop Foundationia päälle. Niin se on vähän enemmän ehkä mun näköinen. Eikö siis mun värinen. Se on aika hyvä. Se on aika jepa. Sitten tällä hetkellä mä käytän NYXin
tätä Beauty Blenderia. Mun piti niitä mitä mä sain Instagramissa, niitä juttuja. Ja ekana oli Roosalta. Hei Roosa. Hän sanoi, että meitsi fiittaa videolle. Ja siis kun mä näin ton, niin mä olin silleen, että jos tästä oikeesti tulee jotain, niin me todellakin tehdään videoita, koska niinku niistä tulee niin hauskoja. Niistä tulisi niin hauskoja. Siis joo, toi oli niinku oikeesti hyvä idea. Mä ootan innolla. On tää kyllä vähän ehkä väärä värinen. Mä oon aika tumma. Mut se ei haittaa. Et aloita Finglishia edes niinku vielä kun sä et ois aloittanut. Nyt oli kova suomen kieli. No niin, nyt meillä on tää meidän foundationi, eli make-voide. Erittäin kondiksessa. Concealeri. Tällä hetkellä mulla on Fit Me'n perusconcealeri. Siinä ei mitään mielenkiintoista yhtään kenellekään. Kaikki on nähnyt sen. Jee. Kulmakarvojen kurvaaminen. Kulmakarvojen kurvaaminen. Joo, toi on tosi hyvä. Okei, mitä vitsi. Meikkaaminen on kyllä niin turhauttavaa. Tää helvettiä mä teen noin. Isäkiroilla. Mä olen lapsiystävällinen kanava. Tuskin olen. Yhtään tykkää siitä, miltä nää näyttää. Sen yhtään. Se on pakko mennä näillä. Oh my lord, tää näyttää niin hirveältä. Mun on pakko ottaa ne pois. Pikku hetki. Latasin kännykän akkua. Tein kulmat uudestaan ilman kameraa. No mut joo, niin on. Seuraavaksi meillä on powdery. Käytän taas jotain vanhoja puutereita, mitä vaan satun löytämään. Näistä tulee ihan tosi tumma naama, mutta se ei meitä tänään haittaa, koska kyllä se haittaa, mutta me nyt vaan päätetään, että se ei haittaa, joten let's bake. Mä en tiedä, onko mä ainoa, jolla tulee tämmösiä yksittäisiä mustia karvoja. Se on tossa ihan musta. No niin. Nyt en ole enää parrakas mies. Seuraavaksi me teemme luomivärit. Kaarin kysyi multa, että haluaisitko joskus tatuointeja, jos joo, niin millaisia? Ja toi on itse asiassa erittäin hyvä kysymys, sillä mä oon miettinyt sitä ja mä en oo päässyt vielä niinku loppuun. Mikä se sanoo? En oo vielä niinku päättänyt, että todennäköisesti tuun hankkii, mutta on pieni mahdollisuus sille, että mä en tuu hankkii yhtään mitään, että mä haluan tietää olla ihan niinku täysin naturaali niinku kaikin puolin. Jos hankin ja kun todennäköisesti hankin, niin
Aina ennen on ajatellut, että mä en halua niinku värejä. Mutta en ole siitä yhtään niin varma enää. En todennäköisesti mitään sellaista väriräjäyttelyä, mutta niin kuin esim. Punaiset tatuoinnit on sairaan makeita. Tai sitten jotain pientä väriä jossain. Mutta todennäköisesti niin kuin pääosin mustia. Sitten mä tuun olemaan todennäköisesti sellainen tyyppi, että mä otan tatuoita, joilla on merkitys. Musta tuntuu siltä tosi vahvasti. Poikaystävät ja moottoripyörämessut on todella ihana asia, koska ne keskeyttää sun kuvaamisen. Joo, ja nyt mulle tuli myös vähän kiire, koska mun pitää puolen tunnin sisällä lähteä, joten se muuttaa vähän tätä mun suunnitelmaa, mutta tässä mä nyt teen luomivärejä. Olkaa hyvä ja katsokaa. Niin, Kaarin kysyi sitä tatuointijuttua, niin otan todennäköisesti sellaisia tatuointia, joilla on merkitys. Ainakin sellaisia, millä on merkitys. Että oli ne sitten, jos ne on joku kuva, joku random kuva, vaikka pääskynen ei random, jätskitötteri, jossa on nutellaa ja yksisarvisia, niin sitten, että niillä kaikilla on siinä joku niinku merkitys. Tai mä jotenkin haluan sen silleen. Mutta joo. Oh wow. Siinä on pigmenttiä, niin sanotusti. Mä käytän tällä hetkellä Jeffree Starin Androgyny palettia ja Naked Heat palettia. Nuppu kysyi multa liudan kysymyksiä ja mä oon erittäin ylpeä näistä Nuppu, koska niin kun, kiitos. Tätä mä niin kun tarkoitan. Joten nyt tämmönen pieni Q&A-hetki, jonka Nuppu on meille tässä mahdollistanut. Kiitos Nupulle siis. Eka kysymys on, että lemppari seksiasento. Ensinnäkin olen Neitsyt Maria. Toiseksi erittäin epäsovelias kysymys ensimmäiseen videoon. So, we'll skip it. Skipataan se. Ei tosi törkeäksi voi vastata. Noloin asia, mitä oot tehnyt. Niitä on liikaa niin, et voi kertoa vaan yhtä. Noloin asia, mitä mä oon tehnyt. No kun siis mä oon tehnyt ihan super paljon noloa. Tai niinku ala-asteella mut tunnettiin siitä, että mä oon nolo. Ja mä olin ylpeä siitä. Tai sit se ei mua haitannut. Eikä mua ei oo ikinä niinku haitannut ne mun nolot asiat. Että se on niinku... Se on osa mua. Mä olen nolo. Sitten varmaan miettiä näitä vähän ennen tämän videon kuvaamista. Mä en oikeesti osaa vastata tuohon. Mä lupaan, että mä joskus vastaan. Mä voisin tehdä videon noloista asioista, mitä mä oon tehnyt, mutta tällä hetkellä mä en muista mitään. Joten skipataan tääkin. Nupun seuraava kysymys on, että lempparimeikki-tuote. Mä voisin sanoa ehkä bronseri. Jos mietitään silleen, että mistä mä niinku... Ehkä bronseri. Mä sanoisin bronseri tällä hetkellä, koska jotenkin niinku bronseri tuo elämää ja mä tykkään laittaa bronseria. Nuppu kysyi multa mun unelmien duunista ja Miida kysyi multa unelmien niinku haaveammatista tai kautta opiskelupaikasta. Opiskelupaikasta ei mitään kärryy. Mä en jää Jyväskylään. Se mulla on silleen plääni. Mutta en yhtään tiedä, että niinku, minne menen tai mitä teen. Lääkissä on yksi vaihtoehto, mutta se on tosi epätodennäköinen. Mä oon vähän niinku luovuttanut jo sen suhteen, koska jotenkin mua kiinnostaa enemmän humanistiset aineet. Ja mä haluan olla vaikuttaja. Ja yksi vaihtoehto on poliitikko. Jos mun ihan unelmien duuni, sellainen niinku unelmaduuni, se olisi se, että mä kiertäisin maailmaa. Mulla olisi TV-ohjelma, jota mä kuvaisin ympäri maailmaa. Tai sitten mä olisin joku tubettaja, joka kiertäisi ympäri maailmaa ja tutkisi paikkoja. Se olisi niinku unelma. Ja sitten mä voisin sit samalla vaikuttaa asioihin. Mutta toi on ehkä sellainen niinku unelma, haave, joka ei välttämättä tule toteutumaan, mutta ei se koskaan tiedä. Never say never. Niin, siinä ne oli. Ehkä musta tulee sitten joku vielä joskus. Tällä hetkellä musta tuntuu, että musta ei tule mitään, mutta that's fine.
muuten todella kiire. Ai ne, mulla ei akkukaan. Voi vittu. Mun pitäis vielä laittaa niinku vaatteetkin päälle. Voi perse. No, ei oo aikaa niinku kuhnailuun oikeesti. Lopun viimeinen kysymys oli se, että kumpi olisi mieluummin, huora vai vakkaristrippari strippiklubilla? Kyllä mä olisin huora. Anteeksi äiti. Anteeksi kaikki, jotka ei halunnut kuulla tuota. Mä koen, että no strippaaminen, mä en oo ikinä ajatellut, että mä olisin strippari. En mä tiedä. Kiehtoo enemmän. Mä sanoin huora. Mulla ei ole perusteluja siihen. Kiitos vaan nuppuneista mieltä järkyttävistä kysymyksistä. Kaikki haluaa varmasti tietää. Patrik laittoi mulle vielä niinku ideoita. Tästä tuli itse aika kiva. Mut hei, nyt on superkiire. Voi vittu, nyt on muuten superkiire. Ei olisi pitänyt ruveta meikkaan näin. Muthan tunnetaan siitä, että mä meikkaan autossa, mä meikkaan bussissa, mä meikkaan koulussa, koska mä en ikinä saa sitä valmiiksi kotona. En ikinä. Näin lapset meikataan, näin meikataan. Siis kunhan vaan sudit väriä. Jonnekin ei sillä ole oikeastaan niin hirveästi väliä, että missä se on, että kunhan se on naamalla. Voi sitä laittaa muuallekin kuin naamaan, mutta naamassa se yleensä on tarkoitettu olevaksi ja pysyväksi. Mä en edes kerkeä tehdä nenäkontouria. Mikäs tässä? Ei ollut tarkoituskaan. Voi vittu, ne varmaan tuli nyt. Oi voi, no niin. Ei, se oli äiti, se oli äiti, se oli äiti. Meillä on vielä lapset, meillä on vielä mahdollisuus. Meillä on vielä parisekkaa aikaa. Se oli vaan äiti. Mitäköhän mä olin tekemässä? Kontouramassa, ei kun bronsaamassa. Tästä tulee muuten, tästä ei tule mitään. Mun pitää ottaa näitä mukaan, koska mulle tulee vähän kiire. Ainakin highlighteri pitää ottaa mukaan. Minkä pussin mä otan mukaan? Otanko mä tän? Tää on tyhjä, yes. Tuon mä otan mukaan, sit ton mukaan ja ton. Sitten mä otan, mitä muuta mä tarviin. Sitten mä tarviin, kertokaa mulle mitä mä tarviin. Ripsari otetaan mukaan. Missä on ripsari? Haloo, ripsari. Otetaan toikin, vaikka siellä ei ole mitään ja toikin, vaikka siellä ei ole mitään. Mä katsotin joku ripsari, mulla oli äsken ripsari. On tonki. Mitä muuta mä tarviin? Panta pois. Huuli. Huulet on mukana. Nyt on tuolla. Mulla on onneksi korvikset ja korvissa. Nää pitää laittaa tohon. Ikkari mukaan. Poskipuna otetaan mukaan. Noin, hienosti poskipuna tuli mukaan. Sitten Rene halusi, mä esittelen mun petsit. Petsi, missä ootte? Mihinkä mä oon laittanut ne? Siis anteeksi nyt ihan hirveästi, mutta mä en muista missä mun petsit on. Mutta mä lupaan joskus ne esitellä. Kiitos kun olitte matkassa mukana. Tämmönen meikki tästä tuli. Itse asiassa tää ei ole nyt valmis, koska mulle tuli mutkia matkaan ja mä en ehkä tee tästä videota. Mutta se on sen ajan mure. Kiitos kun katsoitte. Nähdään pian joskus. Nyt mun pitää täyttää sukat ja lähteä menemään. Peace.